Mitä huolestuttavaa sä sitten oikein löysit? Kohta kuulet. Sori, ei tää. No onneksi toi meikäläisen mölinä ei riitä sulle huolenaiheeksi. Ei tää tapahtu myöhemmin. Mä haluan kuulla sulta selityksen, mitä tää ihminen on tehnyt. Paula, hei. Mä hoidan tän. Mene se vaikka laulamaan. Tuossa pöytälevyn alla on jotain. No se on sellainen laite, sellainen mittauslaite. Ai, mittauslaite. Niin, se mittaa, että onko huoneistossa kosteusvaurioita tai hometta. No, onko sun asunnossa kosteusvaurioita? Ei ehkä ole. Tossa. Mitä Paula teki ennen tota? Miten se huomasi mikrofonin? Niin, Paulalta kaatuu vahingossa vettä pöydälle ja se pyyhki sitä rätillä pois. Vai sen takia Mikki lakkas tossa kohtaa toimimasta. Lakkas vai? Oi, sehän on ikävää. Eli sielläkö ei ole yhtään sanaa enää ton äänityksen jälkeen? Noi laitteet on kalliita. Sun pitää jatkossa katsoa, ettei sun vieraat pääse tuhoamaan niitä.